Naisten hypyssä vuorossa eilisen neliottelun kultamitalisti Eerika Pakkala, Suomen taitovoimisteluklubi. Eerika jatkaa samaa urhovoltti taittaen sarjaa, mitä tässä on nähty jo aikaisemminkin. Myös häneltä varma suoritus. Ja hidastuksissa näkyy tuo taittoasento, yksi korjausaskel ja noista matossa olevista teipeistä näkee, että hyppy ei tule ihan suorassa linjassa alas. Myös siitä tuomarit tekevät pienen vähennyksen, mutta erittäin tasapainoinen urhovoltti Eerikalta. Näin lähtee sitten Eerika Pakkalan toinen hyppy vauhtiin ja katsotaan minkälainen hyppy hänellä on toisena hyppynä. Myös Eerika suorittaa tänään samat hypyt kuin eilen. Eerika Pakkala saa tänään hypyistään yhteispisteeksi 13.175 ja näin ollen hän ottaa kolmannen sijan. Tässä Eerikan lennokas Jurtsenko-alkuinen voltti, jossa sitten suorin vartaloin voltti taaksepäin lopussa.